Moi vaan kaikki. Mä siis olen Krista ja pitäisin teille nyt esitelmän sellaisesta aiheesta kuin vatsasta puhuminen, joka on aika harvinainen laji. Hei, hello! Hello, sä tulla esiin. Jaha, nyt on mun yksi ystäväni tuolla laukussa näköjään jo haluaisi päästä esille, niin minä nyt joudun valitettavasti keskeyttämään tämän esitelmäni. Pyydän hänet esille. No, mitäs sä nyt? Mä olen Jarno. Morjens kaikille. Mitä kuuluu? No, kai te nyt not jo tunnette. Mähän olen kuuluisa estraaditaiteilija ja ajattelin nyt hiukan teille musisoida. No itse asiassa en minä kyllä. Älkää! Asara ja naulaja. Koko rahalla. Noniin. Jos ei tota parempaa laulamista täällä saa kuulla. Mä olisin kyllä sitä mieltä, että mä saisin jatkaa sitä omaa esitelmääni, kun se jäi tossa vähän kesken. Hiljaa, kana! Kiitti. Kai tässä nyt jotenkin pitäisi tulla ilmi se vatsasta puhuminen. Joo. Jarno. Kuuleksä? Jarno, puhuitko sä äsken vatsasta? Jää ne vai? En tosiaankaan. Sä se vatsasta puhuja olet. Enkä minä. Tosiaan, minähän se olen. Mut mikä tuo äskeinen ääni sitten oli? Jaa, se tuli tuolta laukusta. Siellä on onneksi kaveri. Mä löysin sen tuolta takahuoneesta. Tuolla laukussa vai? Niin, kato sinne. Okei. Nonni, morjens. Mä olen Erno. Mites täällä on geininki? Nonni, mä arrasin tän.